Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Mun pitää nyt ihan hetki niinkö sisäistää tätä asiaa. Apua! Nyt te saatte niinkö ihan tuoreiltaan mun fiilikset, koska mä just tulin tänne. Mä oon kerennyt olla täällä niinkö 2 minuuttia. Ja siitä on 3 viikkoa, kun mä kävin kattoon tätä asuntoa. Niinkö iltapimeällä silleen 2,5 minuuttia. Ja mä sanoin, että joo, mä otan tän. Mä en yhtään muistanut edes millainen tää on. Muistin vaan sen, että mä ajattelin, että ihan hyvä se on ja kaikille on niinku paikka. Vaikka tää on siis tietenkin pienempi kuin missä mä oon asunut, kun mä oon asunut omakotitalossa ja tää on Rivaari 2 jo. Mutta mä oon nyt täällä, mitä ihmettä. Huomenna on siis marraskuun eka ja mä sain tosiaan tänään hakkeen noin avaimet. Ja täällä on aika sotkusta. Täällä on tehty nimittäin keittiöremppaa, kun tänne on vaihdettu tää uusi mikä tää nyt on, keittiötaso. Niin täällä on kauheasti semmoista pölyä. Ja sitten mä hoksasin, että edellinen asukas ei ole esimerkiksi niinku siivonut kaappeja. Siis täällä on ihan keksimuruista lähtien kaikki. niin. Ja kylppäri on niinku likainen ja Mutta joo, tää päivä nyt mä siivoan ja sitten alan rajan kamaa. Tästä tulee mun koti. Mä voin tehdä semmosen kämppäesittelyn myöhemmin, tarkemmin. Mutta tää on vaan siis tämmönen niinku makkari, olkkari. Tuolla asti kylppäri ja sauna ja tästä mennään pihalle ja keittiö. Ja mä oon oikeesti tosi tyytyväinen, että on niin siisti. Ja niin, kaikelle on niinku paikkansa. Siis herran jestas, siivouskaappi, mitä mulla ei oo ollut ikinä. Vaikka mä oon asunut niinku isommissakin kämpissä ja taloissa, mulla ei koskaan ollut niinku jollekin imurille paikkaa. Siitä mä oon tosi onnessaan. No, näitä makkarin kaappeja mä katsoin, että ei tuu mahtumaan mun vaatteet näihin, plus kun näihin pitää mahtua tietenkin joitakin lastenkin vaatteita. Ja niin, mun täytyy varmaan hommata joku vaaterekki itselleni. Mutta siis esimerkiksi tässä etteisessä on tämmönen tyhjä tila, niin siihen mä ajattelin, että mahtuu ihan hyvin joku pikukaappi tai jos tarvii lisäksi. Ja täällä oli onneksi tämmöiset aika isot yläkaapit eteisessä ja ai että mä ootan, että mä pääsen laittamaan tätä. Mutta joo, sen siivouksen tää tarvii kyllä niinku aivan ensimmäisenä. Apua! Tää oli muuten aika hauska yksityiskohta, kun mä kävin siis postilaatikolla ensimmäisenä, kun mä vein auton tonne parkkikselle. Toivottavasti se on edes mun parkkipaikka. Mutta mä päättelin sen siitä, että se voisi olla mun parkkipaikka, kun siinä ei ollut aurattu lumia. Se oli ainut, missä ei ollut renkaanjälkiä. Et näytti, että siinä ei ole ollut autoa, niin mä laitoin sen siihen. Mutta siis joo, kävin omalla postilaatikolla, niin se postilaatikko on täynnä paperimassaa, koska se on ihan täynnä edellisen asukkaan posteja, jotka on kastunut. Niin nämä on ihan tälleen, niin kuin tiedättekö, liimautunut yhteen. Ja mä en edes saanut kaikkia irti sieltä. Se on ihan semmoista massaa, niin kuin se pohja siellä. Mutta joo, kaikki on vaan niin hauskaa nyt. Nyt sitten vähän tätä ällökerrointa täällä kylppärissä. Niin hyi olkoon, kattokaa millainen suihkuverho. Onneksi nämä kaakelit on ihan jees. Tämmöiset isot valkoiset. Lattia on vaan
tämmönen perusharmaa. Todella likainen. Ja sen. Ja nää seinäkaakelitkin on ihan kivat. Mutta sinä saat lähteä mun elämästä. Mutta tämmösiä fiiliksiä nyt täältä. Mä lähden nyt käymään hakemassa niitä siivousvälineitä ja mä tuun takas tänne. Elikkä mä tarvin imurin, luutuja ja että mä saan pyyhittyä nuo hyllyt ja kaikkea. Jeps, mutta nyt hommiin. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine. Täällä on jotakin aarteita. Mitä täällä on? Muista Ilona 112, jos mä tipun tästä. Jakkaralta. Hei! Kiukaan käyttöohje. Arvaa mitä? Ruuveja taas. Ei voi totta. Ja joulupapereita! Hyvää joulua! Ainakaan ei tarvi ostaa. Ei tarvita olla yksi joulukorttikin. Niin ja pari. Ei kun paljon onnea kortti. Aivan ihana poropussi. Toi on aika hieno. Niin on, mutta näihin kääritään seuraavat joululahjat. Onko sillä? Prinsessapaperia. Vaaleansininen lahjanaru. Oi, toi on aika Aika hieno. kivaa. Joo, tää oli kiva yllätys. Ja ruuveja lisää. No niin, meillä täällä hommat etenee. Kello on jotain. Paljonkohan kello on? Varmaan 5:30. 5:30. Me ollaan siivottu nyt olkkari, makkari, ne kaapit sieltä, keittiö osaksi, jääkaappi on pesty. Sitten, mitä meillä on enää? Muutama keittiön kaappi ja sitten tää kylppäri ja sauna. Niin. Mä kylläkin ajattelin, että jättäisinkö mä tämän kylppäri ja sauna homman sitten huomiselle. Kun mulla ei ole välttämättä semmoista kylppärin pesuainetta nyt niin tehokasta, kun täällä on tosiaan toi lattia. Ton näköinen. Aika niinku kalkkinen. Mutta nyt me vietetään Ilonan kanssa ruokatauko. Ja koska meillä ei ole, tai mulla ei ole siis tuoleja täällä vielä, niin me mennään saunaan. Kylmään saunaan. Ei, täällä on vissiin 40. 40, okei. Niin syömään banaania eikä venäsve. No niin, nyt me päätettiin, että me lopetetaan tältä iltaa. Joo. Me ei jakseta enää. Ja huomenna jatkuu sitten siivous. Ja sitten jos mä saisin jo jotain kamoja tänne, olisi kiva. Mulla on ajatuksena, että jos mä olisin niin loppuviikosta viimeistään sitten, niin, tai niin loppuviikkoa kohta pystyisin jo asumaan. Nyt on keskiviikko eikä ookin. Eli nyt Sais vai- torstaina. Niin. Ei vaan nyt on tiistai. Ei oo. On. Onko? On. Okei. Okay. No niin, mutta huomiseen. Moi moi! Moi! Mai. Väinäkin on täällä. Nyt on seuraava päivä ja tänään on ollut semmonen päivä, että mä oon käynyt ensimmäistä kertaa ruokakaupassa tänne, vaikka mulla ei täällä vielä muuta olekaan. Mutta ajattelin, että tänään on varmaan aika raskaita nämä päivät, niin jos täällä ei ole mitään syötävää, niin ei ole kiva. Mutta voin esitellä nyt ensimmäiset Jotkut. uuden kodin ruokaostokset. Ja kodin. No niin, siinäpä on ruokaostokset.
Meni noin 40-50 euroa. En osaa sanoa ihan tarkkaa summaa, koska siinä oli muutama juttu, mitä ostin tonne vanhallekin kodille. Mutta ajattelin, että pärjään näillä noin viikon. Ja onhan tässä toki osa siis semmosia, mitkä menee pitempään, niin kuin pähkinät ja varmaan nämä suklaat ja pestot sun muut kestää kauemmin. Mutta tosiaan kivennäisvettä, kreikkalaista jogurttia, raijuustoa, sitten ostin jauhelihaa, kanaa, papuja, pähkinöitä, sitten vihanneksia, hedelmiä, mangoja, banaaneja, omenoita ja sitten pari sitruunaa. Ja nämä oli aivan ihanaa houkuttelevan näköisiä nämä irtoporkkanat, niin oli pakko ostaa muutama kesäkurpitsa kurkkua ja sitten osti herkuksi tummaa suklaata. Kaksin verroin. Niin. Sä voit maistaa äitin kanssa. No sitten lisäksi mä ostin jotain tilpehööriä, mitä tänne tarvii. Topseja, puisia, valkoisia henkareita, pari tiskiharjaa ja sitten tämmösen sinilattiakuivaimen pikakuivan. Toivottavasti on ihan käypä peli. Ja sitten ostin tämmösen, missä on tämmösiä hentoja, valkoisia raitoja, niin Jyskistä suihkuverhon, mutta mä laitan sen vasta sitten, kun mä oon siivonnut tosiaan sen kylppärin ja saunan. Sellaisia. Joo, tää on nyt tämmönen pikavisiitti vaan täällä, kun mulla alkaa olleen kyllä vähän nälkä ja itse asiassa mä oon aika väsynytkin. Että pitää käydä vanhalla kodilla varmaan tekee ruokaa, ja koska mulla ei ole täällä vielä siis ruoantekovermeitä. Ja tullaanko me Väinö sitten takaisin tänne? Siivoa loppuun. Olisi tänään tavoitteena, että mä saisin siivottua loppuun. Että niinku, kun mä haluan oikeasti siivota niinku kunnolla, niin sitten sais alkaa niinku rajasta tavaraa. Mutta joo, mä oon edelleen siis tosi iloinen. Mä oon vaan vähän väsyneempi kuin eilen. No niin, nyt mä oon täynnä uutta virtaa. On syöty ja sitten piti katsoa vielä yksi jakso Last Kingdomia. ja laitoin pari tuntia aikaa tohon autoon, että se alkaa sitten niinku parin tunnin päästä lämmittään. Niin. Mulla on hopes up, että mä saan 2 tunnissa siivottua nämä loput jutut täältä. Ja nyt vaan niinku hyvää musaa soimaan ja hommia. Ja tosiaan nyt on yksi, lapset ei lähtenyt mukaan. Siis tuolla ulkona on ihan mahoton lumimyräkkä. Kattokaa. Talvi tekee tuloaan. Siis mä laitoin vaan joka puolelle pesuainetta ja mä annan vaikuttaa sen. Vähän kun tää tulee olemaan niin satisfying viruttaa tämä. Ihanaa. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good. Mulla on hirveä hiki. Mä en viittinyt hirveästi kuvata, koska tää kosteus. Mutta olipa kyllä niin siis ihana nähdä se kaikki pinttynyt likaa ja paska mikä lähti. Ja vaikka tää näytti niinkö tietenkin sillä että oi, että onpa tää muutenkin niinkö jo siisti, mutta siis kyllä lähti ihan joka paikasta tuommoista ja tuli semmosia harmaita könttejä ja Mutta joo, mitä opimme tällä kertaa niin sen, että koskaan ei pitäisi ostaa mitään juttuja valmiiksi ennen kuin näkee mihin on menossa, koska mä ostin tämmösen aivan ihanan kylppärikorin systeemin Jyskistä. Niin ennen kuin mä näin tän koko kylppärin, niin
Ei ihan oikeesti. Siis tää on tosi ihana. Tänkin mä ostin Jyskistä. Tää tuo niin tänne semmoista, kun toi on niin puhas valkoinen. Se on vähän tämmönen niinku... No tää oli oikeastaan niitä ainoita mun mielestä siellä, mitkä oli vähän semmosia niinku... Mutta oli semmosia vähän lirmuja ja ohkasia. Niin tää oli aika kiva tämmönen niinku vähän laadukkaamman oloinen. Niin... Joo, tosi kivan näköinen. Mutta... What the fuck? Mikä tää kertoo siis siitä, että millaista mun elämä on. Että mä en oo asunut hirveästi vuokralla, niin mä en älynnyt, että näitä suihkuverhojakin on eri mittaisia. Mä luulin, että kaikki on niinku saman mittaisia. Mä leikkaan ton vaan. Ihan oikeesti. Siis tää kylppäri alkaa olemaan tosi onnistunut, kun täällä on kori, joka on tarkoitettu tuohon suihkujuttuun ja se ei mene siihen. Sitten täällä on yli pitkä suihkuverho. Mulla menee hyvin. Okei. Okay. No niin, ehkä mä lopetan näin kuvaamisen tältä iltaan. Palataan huomenna. Muumiperheestä, elikkä mitä sä kirjoittaisit tähän? Sopiva lasten... Sadut. Eikö se lasten kirja on se sana? Ja siinä kerrottiin muumiperheestä, eli miten se sitten sanotaan, lasten kirja... Lasten kirjasta. Kirjasta. Jasta. Ei. Kirkosta. Ei. Kirja. Hyvä! Lasten kirjassa. Joo. Eli Moi! Mä oon tosi väsynyt. Nyt on torstai ja Väinön kanssa täällä uuden kodin. oli lasten kirjasa. Kirja. Uuden kodin keittiön lattialla ihmetellään. Ja mä nukkuin ihan älyttömän huonosti. Siis viime yönä heräsin niinku 2 ja en oo oikeastaan nukkunut sen jälkeen, mutta kun mulle varmaan niinku ehkä torkahin, mutta ehkä en sitäkään. Ja tuntuu päässä, vähän humisee. Mutta ei tässä nyt mitään tarvikkaa huhkia mihinkään, ei. Mitä tohon menee? Mä ajattelin, että mä laittaisin verhot tänne nyt seuraavaksi. Ainakin johonkin ikkunaan. Me ruvettiin Väinön kanssa laittaa näitä verhoja. Väinö sai läksyt tehtyä. Niin. Mä en oo oikein varma. Vitsikö toi aurinko paistaa niitä, että varmaan oikein näe. Mutta siis nää on nää tämmöset... onko tää niinkö metsäteema? Tämmöset vihreä... luonnonväriset, vihreä, musta kuvioiset. Missä on jotain pöllöjä ja päärynöitä ja tämmösiä, niin mä mietin näitä tähän keittiöön, mutta katsotaan kohta, miltä näyttää. Täällä on kyllä nyt niin hämärää, että tuo aurinko paistaa, tulee tämmönen vastavalo. Mutta, joo. Ehkä mä nyt jätän ne siihen kuitenkin aluksi. Ihan kivat. Tulee vähän väriä tänne keittiöön, kun tää on muuten siis tää keittiöhän on niinku tämmönen ihan valkoinen. Äiti laittoi tonne vettä tohon makuun. No niin, nyt sä pääset laittamaan tän paikalleen. Joo, mäpä rupean. Noin, ja nyt saatiin laitettua sitten olkkariin ja makkariin, eli molempiin tuli samanlaiset tämmöiset hiekan väriset pallopuuvillaverhot. Tällaiset. Ja en oo nyt varma niinkö näistäkään, että pidänkö näitä kauaa. Mutta mulla nyt ei ollut
muita mukana täällä, niin antaa nyt olla. Ja nämä on tosiaan niin vanhat, että mä oon ostanut nämä silloin, kun Vilma on ollut vauva. Vilmahan on jo 8. Ne on. Ja mä oon 2. Niin, ne on silloin ollut siellä lastenhuoneessa. Mutta nyt sulle varmaan evästä. Jaa, mulle eväs. No niin, nyt todistatte ensimmäistä kertaa tiskaan. Täällä uudella kodilla mä sain tänne nyt vihdoin muutamia kuppeja ja mikroja, leivänpahtimen ja kahvinkeittimen ja tästä se elämä alkaa. Niin, täällä ei oo siis astianpesukonetta. Niin nyt ollaan sitten käsitiskaushommissa. No niin, nyt kuulkaas, korkataan ihan ensimmäiset kahvit täällä. Vilman kanssa juodaan heppakupeista. Noin. Ja nyt meillä on ainoastaan kyllä maitoa täällä, että meillä ei ole mitään järisyttävää hienoja kafekreemejä eikä vispilöitä eikä muuta. Ja nää ihan perinteinen maitokahvi. Oi että. Kato. Noniin, aletaan juomaan. Hyvät oli kahvit. Ja mä nakkasin Vilman kämpille tai tonne niinku toiselle kodille. Ja kello on nyt kohta 8. Katsottiin Laava Islandia muutama jakso. Ja mä sain tuotua tänne tämmösiä juttuja, astioita. Sitten tommosen ihanan muistitaulun, yhden pöydän, ison maton, kenkiä. Jes, tää alkaa niinkö pikkuhiljaa etenee. Siis, oi että täytyy kehua mun autoa, koska niinkö tommonen Volvo V60, niin sanon olkaksi sitä, niin vitsi mikä tilaa ihme. Siis sinne mahtuu niinkö varmaan kaikki paitsi sänky. Sillä voi kuskata siis ihan mitä vaan. Se on melkein niinkö pakettiauton veronen. Varmaan näkyy naamasta, että mä oon niinku tosi väsynyt. En mä oikein, niinkö mä ajattelin, että mä olisin ottanut päikkärit jossakin vaiheessa. Kun mulla on siis patja täällä nyt ja tyynyjä. Tai ei itse asiassa mulla ei tyynyä oo, mutta peittoja. Mä ajattelin, että mä olisin ottanut päikkärit, mutta en mä vaan niinkö pystynyt rauhoittumaan jotenkin. No tossa sitten vähän relaasin tosiaan, kun katsottiin sitä katsomoa, mutta mä oon aivan poikki. Ja mä ajattelin nytten, että mä pikkusen laitan noita tavaroita pois. Sitten mä otan semmosen pikalämpimän suihkun, että en pese hiuksia kuitenkaan. Ja teen teetä ja iltapallaa ja menen nukkuun. Ensimmäinen yö täällä omassa pikkukodissa yksin vielä kaiken lisäksi. Saa nähdä tuleeko uni.
Kello on 6:45 perjantai. Heräsin ilman herätyskelloa. Siis mä nukkuin niin sikeästi. Tiedä, johtuuko se siitä, että täällä on niin paljon viileämpi vai alkaako mulla joku henkinen ressi helpottaa, en tiedä. Mutta ihana. Huomenta. Katsotaan minkälainen ilma pihalla. Mulla ei ole vielä lämpömittaria, mutta se on ulkolämpömittari. Okei, näyttää aika kivalta. Näyttää, että olisi tommonen luminen keli, vähän pakkasta ja ei ainakaan sajaa mitään. Yes. Pieni yksityiskohta, että mä sain Vilmalta tämmösen unipupun. Mä nukkuin tän kanssa. En ollut yksin. No niin, sain meikattua silmät päähän, mutta siis mulla ei ole hiusharjaa täällä. Niin. Apua. Nää on ihan tämmöset. Taitaa olla lettipäivä tai nutturapäivä. Kello alkaa olleen 7:30 perjantai-iltana ja kattokaa mun korvaa, siis se on ihan tuleessa, koska siis tää on ollut oikeesti raskas päivä. Sellainen kestohiki, tiedättekö?
Mutta mulla ei ole enää sillä vanhalla kodilla muuta kuin muutama maalipurkki etteisen kaapissa. Tai huonekalumaaleja, mutta niitä mä nyt tuskin heti tarvitten. Ja varasto. Varastostakin on jotakin ottanut se niin pikkujuttuja, mutta tosiaan sen mä käyn sitten myöhemmin läpi. Mä en tosiaankaan käy sitä tänä viikonloppuna, mä en jaksa. Onneksi siellä ei ole ihan hirveästi sitä rumua, kun me ollaan käyty sitä niin läpi, siis sillä lailla laitettu pois sieltä. Mutta joo, pitää vaan hakea omat tavarat sieltä. Mutta voitteko kuvitella, mäpä näytän, että täällä on nyt tosiaan olkkarissa pöytä ja vitriini. Sitten makkarissa on patja, millä mä nukun, ja työpöytä. Tossa on mun hius- ja kynsijuttuja. Eteisessä on lipasto. Mä oon teipannut se, että nuo ovet ei heilu. Ja tässä on aika paljon rojua. Kävin jo iltatallilla, että ei tarvi enää lähteä mihinkään. Mä aion ottaa niin vaan chillisti tän illan ja tehdä itselle ruokaa ja katsoa vain elämää. Palataan asiaan joskus toiste. Moi! Huomenta. Toinen aamu täällä uudella kämpillä ja nukuin tosi hyvin taas. Ja mä laitoin silloin, olikohan se toissapäivänä, niin mä laitoin Instagramiin niin kuvan tästä keittiöstä, että mä oon muuttanut. Niin tosi paljon ihmistä on laittanut viestiä, siis sekä tutut että tuntemattomat, että mihin sä oot muuttanut ja kenen kanssa oot muuttanut ja näin. Niin mä sanon nyt vielä tässäkin, että yksin olen muuttanut ja no tietenkin lapset on joka toinen viikko suurin piirtein mulla ja sitten tähän samalle kylälle, missä jo asuin, mutta 3 kilometrin päähän. Suunnitelmissa mulla on tänään semmoista, että mä en jaksa yhtään mitään muuttoon liittyvää. En vaan jaksa, joten mä menen aamutalliin ja sitten sen jälkeen mä pidän semmosen self-care-aamun, että mä menen varmaan saunaan ja vähän jotain tai omia juttuja ja sitten ajattelin lähteä käymään Oulussa. Semmonen päivä. Mä haluan ostaa Oulusta joulumukin. Siis mun vaatekaappi on tällä hetkellä täällä keittiön lattialla. Johtuu siitä, että mä laitoin näitä viime yönä, siis joskus puolen yön aikaa. Jakkoin niinku, että mikä on mitäkin. Ja mullahan ei ole makuuhuoneessa lamppua, niin ne on nyt sitten tässä. Ehkä mä nämä kuitenkin laitan. Moi! Nyt on maanantai. Ja kello on 10:30 eli lounasaika. Mä oon käynyt jo töissä pyörähtään, tehnyt tallihommat. Mäpä näytän mitä mä syön lounaaksi. Mä tein perjantaina tollasta, missä on quinoa, linssejä, kanaa, punaista paprikaa, sipulia, kikherneitä. Ja sitä on jäänyt yli, niin mä nyt sitten syön lounaaksi. Nää loput laitoin vähän avokadotahnaa ja mökkijuustoa sekkaan. Nami! Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink. Kattokaa kuka tuli tänne. Nopsa tuli tänne. Nopsa on ollut täällä nyt semmosen 10 minuuttia. Mutta se on aina ollut siis tämmönen, että ihan sama mihin se vie, niin se
käy sille. Eikö vaan Nopsa? Nopsa on jo vanha koira. Sileäkarvainen kettuterrieri uros. Ja se tuli nyt tänne mun luo. Meillä on siis useampi koira, mutta me ollaan nyt vähän sovittu sitten semmoista yhteishuoltajuutta, vaikka asutaankin eri osoitteissa nykyään, pidetään kuitenkin yhdessä huolta näistä koirista. Mutta nyt annetaan Nopsalle vähän herkkua. Mulla oli siis tuolla jääkaapissa tämmöstä, no just sitä mökkijuustoa, mitä mä laitoin siihen yhteen ruokaan, niin siitä oli, tai se oli vähän ehkä jo alkanut mennä. On aika monta päivää auki se purkki, mutta kyllä se Nopsalle vielä maistuu, niin nyt annetaan sulle, se on siis syönyt jo aamulla raksut, mutta annetaan vähän herkkua. Noin. Uudessa kodissa. Sori Nopsa, mulla nyt ei ollut sulle hienompaa alustaa, siinä on kissoja. Vähän noloa. Mutta siis ette usko, kuin ihanaa, kun on koira täällä. Koska siis mä oon tottunut siihen, että on aina joku eläin. Niin heti tuli tänne, tiettekö te, semmonen lämpö ja kodikkuus. Ja jotenkin kun kuuluuko ne tassun äänet rapsuttelee pitkin lattioita. Ja ei tarvi olla yksin ja se pakottaa ulos. Ja niin aivan ihanaa. Me lähdetäänkin tässä Nopsan kanssa sitten käymään kaupassa, kun saan muut jutut tehtyä. Tuossa on sille tommonen peti. Mä en vielä oikein tiedä sille paikkaa tälle petille, mutta mä nyt laitoin sen tähän, kun mä touhuan tässä keittiössä, niin se voi siinä olla. Pitääpä nuolla kaikki, mitä löytyy. Mä en ole vielä jaksanut ressata hirveästi niistä isoista hankinnoista, koska no ensinnäkin tietenkin, että niin, mä haluan niinku kerralla sitten laittaa semmoset, mistä mä tykkään, että mä en halua niinku tavallaan semmosia väliaikaisratkaisuja, tiettekö, että joo, ihan kivaa, että niinku keittiön pöytä, mutta että tää nyt on väliaikainen, koska siis nehän ei tule ikinä poistumaan semmoista väliaikaisratkaisut, elikkä joo, haluan semmoset oikeesti, mitkä haluan. Ja sitten rahaahan siihen tarvii olla tietenkin. Toi jo muutto, kaikki ne takuvuokrineen ynnä muineen, niin nehän maksaa kuitenkin itsessään jo. Niin sitten menee taas hetki, että saa rahaa, millä tekee hankintoja. Mä tykkään ihan tosi paljon jouluajasta ja nyt kun mennään jo tosiaan marraskuuta pitkällä, niin ihana kun saa alkaa laittaa joulujuttuja. Siis rakastan jouluvaloja, joulukoristeita. Ja mähän menin silloin lauantaina sinne Ouluun ja mä sanoin, että mä haluan ostaa joulumukin ja mulla oli niinku semmonen tietty joulumuki Tigerista mielessä. Niin siellä ei ollut siis Valkean Tigerissa just sitä joulumukia. Mutta joo, onneksi en ostanut mitään muuta sen tilalta, koska mä haluan just sen tietyn. Ja toivottavasti se tulee vastaan vielä. Mutta me voidaan alkaa Nopsan kanssa kohta jouluttamaan. Joo. Käytiin Nopsan kanssa tuossa lähikaupassa ja onpa kiva, että on tuolla niin parin minuutin kävelyn matkan päässä kauppa. Siis pieni kauppa, kyläkauppa, mutta just se, että jos puuttuu joku tyyli yksi maitopulkki, niin ei tarvitse kyllä lähteä kauas. Mutta isot ruokaostokset mä käyn kyllä sitten tuolla pidemmällä. Ihan siis senkin takia, että on paljon edullisempaa. Mutta joo, aion kyllä käyttää tätä lähikauppaa. Ja nyt mä ajattelin, että mä voisin vähän, mitä mä laitoin niin viime videossa, niitä tavoitteita siinä lopussa jutskailin, niin pikkusen tässä käydä läpi, että miten ne on lähtenyt sujumaan.
Niitä oli 3 yhteensä ja yksi niistä oli, että lue 15 sivua joka päivä. Ja täytyy sanoa, että tää on niinkö melkein onnistunut. Että anna vähän armoa itselle, että noissa muuttopäivissä oli kyllä semmosia päiviä, että mä en kerennyt. Että se ei siinä olisi ollut niinkö mitään järkeä, että mulla oli niin paljon hommaa ja sitten mä olisin yhtäkkiä ottanut vaan kirjan kätteen, mutta siis se on niinku muuten onnistunut. Ja aion jatkaa sitä. Mietin jopa, että pitäisikö nostaa sitä sivumäärää, että mulla aika helposti tulee enempi, mutta pidetään nyt se 15 sivua, niin se on keskimäärä. Ja tällä hetkellä just menee noin hömppäkirjat ihan senkin takia, että mä en pysty keskittyä nyt mihinkään vaativampaan. Mulla on niin paljon niin elämässä muutenkin tapahtuu, niin ihan kiva lukea tuommoista aivot narikkaan kirjallisuutta. Toinen tavoite mulla oli, että kirjoitan joka päivä. Tää ei oo onnistunut. No ehkä samasta syystä kuin toi lukeminenkin välillä, niin ei vaan oo ollut niinkö aikaa. Ja sitten mulla ei nyt jotenkin oo niinkö tullut se kirja kätteen, kun se ei ole esillä. Eli kun siellä entisessä kodissa mulla oli se siinä niinkö sängyn vieressä heti pöydällä. Mutta kun täällä se on nyt sitten ollut näissä jossain muuttolaatikoissa ja keittiön pöydällä ja seilannut missä lie, niin mulla ei ole niinkö tullut kirjoitettua. Mutta mä yritän parantaa tapaa, niin se on kuitenkin kivaa. Ja silleen Nopsa on nyt jotenkin koko ajan mun kimpussa, kun se on täällä. Niin, no sitten 3. oli tää liikuntahomma, eli puoli tuntia liikuntaa joka päivä ja se on onnistunut. Nopsa. Se on onnistunut. Olen käynyt joko kävelemässä niin lenkillä tai sitten mitä nyt onkaan sattunut tulemaan mieleen. Pari päivää oli sillä lailla, että en tehnyt niin kuin erikseen liikuntaa. Esimerkiksi silloin, kun siivosin sitä pihattoa, koska mä olin aivan siis hikimärkä, kun mä siellä lumihangessa kiskoin niitä kuivikekärryjä. Niistä mä ajattelin, että ei tarvitse kyllä tämän lisäksi enää. Ja sitten oli tosiaan niitä, kun nostelin niin paljon niin kuin muuttojuttuja, niin silloin en sitten erikseen tehnyt mitään. Et olin muutenkin niin kuin superväsynyt ja huonoilla yöunilla silloin yksikin päivä. Mutta joo, ja siis tämähän tulee onnistumaan tää puoli tuntia ihan helposti, koska tuo koira tuli. Mutta se on vaan tosi hyvä juttu. Mutta mä alan lopettelemaan tämän videon tähän. Mä tiedän, että tää on jo nyt aivan super pitkä. Niin kiva, että katsoit. Ja palataan ensi kerralla. Moi moi!